Tervetuloa Kireitä Siimoja ennakkokatsauksen pariin. Tällä kertaa tutustumme Minkota Ultera keulosähkömoottoriin. Kesälle 2024 tulee Minkotalta uudistunut mallisto ja näin uudistui myös Ultera-mallikin. Ultera on kuuluisa siitä, että siinä on markkinoiden ainut sähköinen nosto ja lasku sekä moottorin korkeuden trimmaus. Kaikki uudistuneet Minkota-keulosähkömoottorit ovat yhdistettävissä laajempaan veneverkkoon. Näin saadaan rakennettua helposti useamman laitteen kokonaisuus. Pakkauksen mukana tuleekin Ethernet-johto sekä QDE-kaapeli Helixin liittämiseksi Ethernet-verkkoon. Ulteran moottoriosasta löytyy valmiina sisäänrakennettuna Dual Spectrum sirppianturi ja pakkauksen mukana tulee liitäntäjohdot sekä Helix-adapterijohto. Tässä on Minkota Ultera. Tämä on ainut kone, jota mä pystyn kaukosäätimellä nostamaan tai laskemaan tai trimmaamaan, eli kuinka syvässä tämä moottori liikkuu. Ja tästä on tulossa kauteen 2024 uusi VR-versio. Ja mitä se VR tuo tullessaan, niin tässä on parempi liitettävyys ja sitten tähän tulee uusi tosi hieno kaukosäädin. Verkotettavuus tarkoittaa sitä, että itse asiassa se isoin etu on se, että me voidaan ohjata tätä konetta 4 eri tavalla. Ensimmäinen tapa on jalkapedali. Tässä on etuna se, että mulla on kädet vapaana, mä ohjaan jalalla tätä. Sitten me voidaan ohjata tätä luotaimen avulla, eli luotaimen ruudulta suoraan silloin, kun tämä on verkotettu luotaimien kanssa. Sitten meillä on puhelimeen asennettuna uusi appi. Ja tämä näyttää muun muassa samalla lailla kuin tuo kaukosäädin, missä asennossa tuo keulakone on. Eli jos mä oon kalastusopas tai ajan venettä ja sitten siinä on eessä porukkaa koneen ja mun välissä, ja mä näen suoraan tästä appista tai kaukosäätimestä, missä asennossa tuo kone on, mikä on todella iso etu. Ja sitten kolmas tai neljäs vaihtoehto itse asiassa on tämä uusi kaukosäädin.
Tämä uusi kaukosäädin on mun mielestä paljon fiksumpi kuin se edellinen. Ensinnäkin niin tätä ei tarvitse ladata, koska tämä toimii 2 AA-paristolla. Eli tämä on paremmin koko ajan käyttövalmiudessa. Sitten tämä näyttää suoraan ton koneen asennon. Ja sitten tässä on yhteensä 4, eli täällä on 3 ja täällä sivussa 1 ohjelmoitavaa nappia. Ja esimerkiksi jos meillä on veneessä matalavesiankkuri, niin me voidaan esimerkiksi ohjelmoida tähän se matalavesiankkuri. Eli käytännössä me jatkossa selvitään yhdellä kaukosäädimellä, eikä mulla tarvii olla kauheita kaukosäädin armeijaa roikkua kaulassa, vaan mä pärjään tällä yhdellä. Ja oletusarvoisesti tähän kytketään kaikuluotaimien kanssa yhteen, niin sä voit kaikkien kaikuluotainten näytöltä suoraan ohjata tätä konetta. Ja mikä parasta, nämä vielä sen verkon läpi vaihtaa tietoa. Eli esimerkiksi kaikuluotaimelta me voidaan siirtää tähän suoraan veden syvyystieto ja lämpötila. Ja uusille kalastajille semmoinen vinkki, että oikeastaan niin kuin ainut tuote, mille voi antaa kalatakuun, että sä saat enemmän kalaa kuin aikaisemmin, on keulakone. Se muuttaa sun kalastusta niin paljon ja se tehostaa niin paljon sitä sun kalastusta, että oikeasti voi antaa kalatakuun. Kannattaa harkita.